Ahaa, terve vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja nyt me pelataan, mikä tämä nimi olikaan, joku Churcher, en mä muista tämän nimeä, tää on niin vaikea nimi, se kyllä näkyy videon nimessä sitten. Tää on tämmönen leikkauspeli, jossa me tehdään sydänvaihdoksia ja semmosia. Tässä on sitten tämmönen, miten tämä toimii, R2 saa nää ja sitten R1 saahan nämä kaksi. Ja tästä. Noni. Mitäs näppälä? Perhanam. Joutuu äkkiä. Löytyykö sitä tämä sua? Äkkiä. Hei, oh no. Hupsista vaan. Mitäs tämä toimii? Mähän totuttelen vielä näihin VHS. Totuttelen näihin kontrolleihin vielä. Tää käsi vähän vapii seikävästi. Sinäkin met sinne. Hop. Halo? Se on Temetsu täällä puhelimessa. Se on Teemu täällä puhelimessa nyt tänään. Että terve vaan. No sekin voi vaikka mennä sinne. Oho, täällähän on pillereitä. No pillerit naamaa, oho ei tullu. Tässä on pillereitä, otetaas huikkane, oho hupsista. Minä olen ammattilainen tässä pillereitten otossa, oho. No pahuus, ne nyt leves lattialle. Mikäs tämä on? No sinäkin voit mennä sinne. Mistä mä saan nää musiikit poissa? Oho. Ei mulla ole tarkoitus soittaa mihinkään. No, soitetaan sitten. Brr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 r
Mitäs tämä on päävalikko? Mitäs tässä tapahtuu? Hei. Voisitko nää mennä pois? Troffit. Mitä? Mä oon sanonut jo 2 troffia, mä testasin tätä äsken. Luo aika valtios. Vasta puhelin. Tässä on aika mielenkiintoinen tää troffisysteemi, että näkyy tästä. Mielenkiintoista. Asetukset. Joo. Musiikkia. Vähän pienen. Mitä äänitehosteet? No niitäkin voisi vähän pienentää. Play. Kameran ohjaus. Aa, että pystykö mä niinku sitten vaan... Jos mulla on kamera, niin sitten... no en minä tiedä, no... Testaa sitten, kun hankin tän, sen kameran. Keskeneräinen sydänsiirto. Sijaintileikkaus. Noniin, aloitetaan. Aloitetaan meidän ensimmäinen leikkaus. Meidän ensimmäinen leikkaus, noniin, tee sydänsiirto. Mites tämä napi toimi? Mä pois tosta. No niin, mitäs nää luut saa? Aha, mulla on vasara tässä. No otetaan se. Jos mä saan sen. Ottaa se pahuuksen vasara siitä nytte. Ota. Hyvä. No niin. Puuha petee kaiken korjaa. Sydämen siirrotkin tietenkin. Näin se käy. Soittakaa vaan, jos on jotain hätää. Teemu hoittaa, Teemu lääkäri hoittaa. Noni, perhän ampua. Onpas sulla nyt kovat luut, ikävä se. Ei kannata noin kovia luita saada etes. Että ei saa lääkärikään rauhassa nyt vasaralla etes. Noi. Perhän ampuika. Noi. Jätetäs tää tähän näin. Noi. Otetaas nää... Ylimääräiset tavarat poisat täältä kehostas sinun vatsastasi. Hei, wow, älä nyt rippaa sinä pauksen luut. Ota se, perhana. Mennään jo minuutti 27. No, tässä aina katso, että miten kauan menee tässä. Oikeesti nämä käy tielle nää luut.
Noniin, tuu tänne sieltä. Tule tänne sieltä, keuhko. Tule. Tule Teemu sedän luo. Tule sieltä, perhana. Oh, mikä siinä on? Hei, mä yritän auttaa sua. Autan sinua niin mielelläni, jos saisin sun keuhkon sieltä ulos. Melkein. Melkein. Oho, mitäs tuolla? Onko tuo joku vatsalaukku tai mikäli? Ei olekaan. Se on tuo pinkki. Mikä tuo hyppii tuolla sisällä? En ole mikään kokenut lääkäri, että en tiedä näitä asioita. Pahuus, pitää käyttää taas vasara. Ei, vasara, älä mene! No! Pahuus. Eiku, saanko mä? En saa sitä. Tässä on liian pieni tila. No, eikä se muukaan auta. Oho, ups! Oh no! Hei! Oh no, se vuotaa! Äkkiä! Huumeita! Huumeet, ne kaikkialla rehottaa. Noin, huh. Nyt jos mä saisin tän turvallisen paikkaan, mistä sitä ei saada. Tuohon. Ja pysykin siinä. Tule nyt sieltä! Tule! Melkein! Sinä pystyt siihen! Yes, hyvä! Sati keuhko. Keuhko saatiin. Pysy siinä. Otetaan sitten sun kaveri tästä. Kunhan minä saan sen täältä irti tästä. Oin, hyvä. Tule nyt sieltä. No, joo, kas niin. Ei, älä mene minnekään. Hyvä. Okei, mitäs nyt? Revitäänkö me tämä irti? Tai otetaan tää luut nyt täältä pois aika. Hus pois. Teemu se osaa leikkaukset kuin mitkäkin. Tulepas tänne, mikäli ootkaan. No, tulee nyt tänne sieltä. Tulee tänne. No niin, hyvä. Saatihan me tämä. Tämäkin. Laittaa sekin tuohon leikkauspöydälle. Itse asiassa mä tarvii jotain. Oho, katohan täällä löytyy saha. No, käytäkäs. Oho. Ups. Selvä. No niin, jos minä varovasti käytän tätä sahaa, niin saan leikattua tän niin hyvin. Oi. Oh. Mayday. Tohtori, meillä on ongelma. Oh no, saha. Älä juutu. Tohtori, meillä on ongelma. Tohtori. Sydän lähti irti. Hei, tuu tänne sieltä saa. Pahussahan sä pilat kaiken. Pysy siinä. No, tai hypi siellä. Hypi ihan vapaasti siellä. Nyt äkkiä sydän tänne. No niin, tää on pilantunut sydän. Noin, pois tieltä. Mayday, verenvuoto. Leikkaus suoritettu, näytä hyvältä minun. Yes. Hoidan kyllä tämän troffy. Lopullinen verimäärä. Leikkauskes. Pitikö mun vaan sydän laittaa sinne paikalle? Peruslääkäri heittää vaan sydämen tohon sinne vaan paikalle. Saati se. Jos meistä tulee oikeita lääkäreitä. No niin. Mikäs tuo Britannia diski? Otetaanpas tämä Britannia-diski. Hei, tuu tänne sieltä. Tänne sieltä. Noin. Mites mä saan tämän tänne koneeseen laitettua? Hei, En minä tiedä, mutta pois tieltä. Kaikki vaan pois tieltä. Pilleritkin menee sen, nitrot vaan alas ja kaikki pois. Minä en tarvitse näitä hömpötyksiä. Otetapa hömpsyt, mitäs limukkaa tämä on etis. Mikä pahuks? No ei sitten, tää onkin tyhjä.
Oho, liima. Oho, se. Sitä ei tarvita. Kahvikuppikin on. Mutta meillä ei oo kahvia siinä perhana. Mitäs meillä on seuraavaksi? Menisitkö sinä nyt pois siitä? Mikäs tämä on? Munuaissiirto. No, mennä siirtää mitä munuaisia. Katsotaan miten pärjäämme nytten, saammeko mitään hienoa. Noni. Kaksi. Ui. Oho. Käy se näinkin. Miten tämä sitten? Otanko mä nämä pois? Perhana, tulkaa tänne. Pystykö mä repimään nämä ulos vaan? Hei, käsi, käsi! No! Käsi! Käsi! No! Älä jää sinne! No, Save. Aloitetaan perus. Lasipullot, poisa sitä nytte. No niin. Aloit taas tällä perusvasaroinnilla. Vasara ja nauloja. No, vasara ja nauloja. Onpa vaikeeta tää munuaisen siirtäminen. Oho, älä jätä sitä vasaraa siihen, herra jumala. Puhapete. Puhapete lääkärinä ei onnistu. Ei onnistu. Ja ota sieltä jotakin. Ota sieltä jotakin. Mitä nää sait? Luupalasia? Ei tarvita. Ota ne tärkeimmät. Jos me saatiin tämä. Mikä tää onkaan? En tiedä. En ole mikään kokenut, niin en tiedä. Saanko me näitä irti? Please. Saanko mä tämä... Onko tää joku vatsalaukku tai joku? Mitenkö oikea lääkäri toimisi tässä? Jätkä, herään nyt! Noni. Ja ne taitaa olla tuolla ihan pohjalla asti, joten otetaan tämä saha käyttöön tästä näin. Ja minä näytän miten sitä tehdään. Sahaa. Hei kello! No! Rip kello. Pystykö mä leikkaamaan näitä irti? En. Oh, ikävästi tuo menee vaan äkkiä. Rauhoittavat. Rauhoittavat tänne. Älä ei. Hyvä. Hei. Jätkä. Hyvä. No, laske se siihen rauhallisesti. Otetaan äkki tämä pois. Ennen kuin säkin mennä sinne. Tai sitten puotetaan se sinne. Sekin käy. No niin, miten mä revin nämä irti tästä? Irti! No niin, mitä meillä on? Mikä se tämä on? Hei! Eep! Että nyt, parhana! Hyvin, että tämä onnistuu. Oho, leikataan vähän se. Tänätä joltakin aivolta. Irrotkaa nytten pahussoikoo. Hei, apua! Pois sieltä! Pois se! Ei! Akka, pystytään tähän! Ei ku, ota se! Ota se! Ei! Älä! No! Oho! Perhana! Jätkä! Tuli vähän otettua. Mites tämä toimii? Hei! Älä vuoda! Jätkä! Herää! Älä! Don't you die on me, man! Saanko mä sen... huumepiikin, mikä se onkaan? Pahus! Ei!
Äkkiä! Ai, parhaa, että on kännissä nytten. Ei! No! Pahus. Leikkaus epäonnistui. Ja se on... Se kun meni niin hyvin. Miten tota voi sanoa, että hyvin meni? Pahus. Ei saatu munuaisia pois. Ei saatu vaihdettu niitä. Tuosta nää tuo... Ei saatu munuaisia vaihdettu. Ohjan toiminto. Nyt me voidaan käyttää tätä. No niin, mites päin tämä tulee tänne? Menepäs nyt sinne. Mene sinne. Mites tämä käännetään? Käsikin vähän kääntyy itsestään. Ja vielä väärin päinkin tämä on. Käänny vielä oikein päin. Ja vielä noin ja näin. Käsi on vähän liian mutkilla mulla itellä. Mene sinne. Mene nyt sinne pahus soiko. Hätätilanne. Ehtää. Paus. Halo. Upsista. Hallo. Se on Temetsu täällä. Temetsu täältä sairaalasta on. Voisiko auttaa jotenkin? Tää rippani kauheesti tää käsi. Hei! Miksi tämä ei mene etäs tää levyys? Nyt! Nyt mene sinne! Ei, älä mene sen koneen sisällä! Älä mene sinne! No! Älkää koskaan... Koskaan antako minun leikata ketään. Käy muuten noin niinku äsken. Tai etes munue. Voisin mä sydän siirron tehdä. Se on ihan helppoa. Heittää vaan sydämen paikalle, niin eiköhän se siinä. Noin! Mitäs tämä on? Britannia 1988. Selvä, se niinku leikkautuu tuosta pitää leikata ne. Ja nuokin pitää leikata. Tästä tutoriali vähän. Mua pitää leikata. Pysykö minä säätämään näitä jotenkin? En tietenkään. Perhanan poika. Mutta joo, lopetetaan tämä video tähän. Tässä oli vähän tätä... Mikä tää nyt onkaan tää peli, joku leikkauspeli. Siirretään sydämiä ja jotain vaihetta ja sitten mun oi. Tää tuo musiikki? Missä tuo tuli oikein tuo musiikki? Tässä on aika paljon. Meillä tätä on joku pääleikkaus tän jälkeen, mitä meillä oli äsken tässä. Sitten meillä on silmäleikkaus ja varmaan, että onko nuo hampaita? Potilani, Bob. Joo, lopetan tämän video tähän tästä pelistä. Jättäkää kommentti, haluatteko nähdä lisää, kun mä leikkailen täällä ihmisiä. Ihmisiä, tämä oli tämmönen testausvideo. Nähdään ehkä vielä toisessa jaksossa. Kiitos, kun katsojitte, kenestä tykkäys, jos piditte. Se oli Temetsu täällä ja hei parallaan.